Oi vitsi, pitkästä aikaa merellä. Mitä siitä on? Pari kuukautta? Pari kuukautta ollaan viimeksi oltu merellä, niin täällä on semmonen tietynlainen oma tuoksunsa on, kyllä. Varsinkin kun tulee tuolta niinku Lapin vesistä. Niin... Joo. Aivan se, ihana. Onko se suola vai mikä sit tuoksuu? Suola varmaan. Meri tuoksuu aina erilaiselle kyllä kuin ja järvi. Silloin kun me tultiin tota, niin viimeksi, me oltiin siellä ulkomerellä. Niin. Kun jopa minä uin. 25 astetta. Joo. Vesi. Nyt no, on 13.4. Joo. Se oli ne helteet silloin, niin ei me silloin helle aikana pahemmin tota retkeytykkä, kun joka paikka on niin täynnä ja varsinkin tällaisena koronavuotena. Ja eikä oikeastaan kiinnostanut, kun tietää, ettei kalaa tuu. Ja... Mut nyt täällä olisi peräti mahdollisuus ehkä taimeneenkin. Kun... Ehkä illalla vois vähän hämärtää. Niin... Vesi on 13.5. Ja... 13.4 ja sitten me mennään kuitenkin vähän ulommas. Ja... Joo. Sitten kun se siitä vähän, yöthän on kylmiä jo. Juu, yöt jotain on 5 astetta oli tänään. Saa nähdä miten tarjetaan. No hyvinhän me tarjetaan. On meillä puusäkki mukana. Oh. Saadaan kamina punaiseksi. Voi vitsi, ihanaa. Ensimmäinen kotka pongattu liailee tuolla. Ei varmaan näy kameralle, mut... On iso. On iso. Nyt tulee ihan nyt, päällä. Nyt on aivan päällä. On muuten hieno. On iso. Menen nyt siihen luodolle syömään niitä merimetsoja. No näin on. Se olisi hyvä vaihtoehto. Siinä olisi paljon lihaa. Just näin. No. Ollaan tota... Nyt ollaan Siuntiosta Inkoossa. Just eli näin. Tossa on Koppernäässi. Ja onks toi sitten Stora Halsö? Stora Halsö on jompikumpi noista nyt. Jompikumpi. Ja olisi tarkoitus jompaa kumpaa tai jostain niistä löytää tota Stora Träskökoosta tai Stora Halsöstä, niin joku ensi yö leiripaikka. No niin, Stora Träskö. Träsko. Yritetään rantaa tuo sinuun. Vai mitä? Mitä? Että yritetään rantautua Stora Träskoohon. Joo. Tässä nyt näyttäisi ainakaan, että katsotaan, ei olisi. Tämä kallio, kun tästä alkaa sitä tyvennet. Tästä olisi nimittäin hemmetin helppo lähteä. Joo. Mikäs nyt on syyskuun? Olisiko 5. vai 4. Neljäs. Ehkä neljäs. Syyskuun alku. Syyskuun alku. Mutta siis tosi hieno päivä ja vesi on 13.3. Niin... Ilmasta ei tiedetä, mutta tässä se on lämmin. Me ei edes tiedetä, missä meillä on tuo Lapin reissun jälkeen tuo meidän lämpömittari. Niin. 5 oli aamulla ja automittari näytti 7. Lähdettiin siinä 10 aikaa. Joo. Mutta ihan mielettömän hieno. Oh. Ihan mielettömän hieno. Tosi muuten pari tosi pahaa kiveä tuossa. Joo, matkalla. Niin oli. Joo, mitä ei karpeksi. Onneksi ei ajeltu plaanissa. Just ne. Joo, ja siis todella yllättävissä paikoissa. Joo, niin käytännössä ihan keskellä selkeä. Ja sitten, että se on niinku jäähtynyt noin hyvin kuin sen Lapin reissun jälkeen, että 13.3, niin se alkaa olla ihan... Joo. Pitäisi olla, kala alkaa pikkuhiljaa liikkua. Että leirin rakennukseen. Leirin rakennukseen sitten.
Rap, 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 rap. No, sinne se äijä lähti taas vähän uistele. Jäätiin Uffenkaan pitämään leiriä pystyssä. Kun se tulee tuolta, niin sit varmaan käydään vähän saarta kiertelee. Tai oikeastaan tää koko saari, tää ihan hyvän kokoinen saari, niin kiertää. Kyllä on niinku hyvä fiilis. Kyllä tää on niin parasta ulkoilmaelämä. Noniin, nyt ollaan lähdössä saarta kiertelemään. Noniin, hepätiti heitti. No siellä! Meinattiin jo eksyä. On muuten hienon näköistä. On tosi hienon näköistä. Oh. Huhhuh, aika settii tää Tero näki ketun täällä saaressa, joka vilahteli joku 50 metriä meistä. Mä en itse nähnyt sitä, mut Uffe joutui laittaa hihnaan, koska se on aivan hulluna. Me oltiin 20 metrin päässä, kun se meni tosta kallion poikki tonne ylös. Ja sen niin. Jälkeen se loikki sieltä niinku alas. Se on sitten orassia vaan vilahtaa. Ja sillä oli ihan kauhean. No kyllä se ja nyt varmuudella on joku. Se on melko varmasti peura, mikä täällä on. Sen takia tää poromies meni näin sijoiltaan. Se on aivan sijoiltaan. Voi hyvää päivää. Mä näin jotain valkoista persettä vilahtava, kun mä karjasin Terolle. Ja me ihmettelin, että se vetikin kengurun, missä on peura. Se on peura. Mikä meni on? Huhhuh. Ja siinä on se sun. Siinä on tää punkkeri ja niin. Kaivetaan fikkarit taskusta tää esiin. Tää ei ole punkkeri. Tai siis tää on joku ammusvarasto. Ammusvarasto, Veikka. Ja mun mielestä se seinä näkyy tuo. Näitä voi olla kyllä enemmän. Ei saa tätä rottia olla. Se on se mun ensimmäinen inhotuksen aihe. Ei kyllä tää ammusvarasto. No kyllä mäkin ehkä sanoisin. On. Mä ajattelin, että taas ollut bunkkeri, mut... Huhhuh. Ehkä ammusvarasto. Ammusvarasto tää.
Hui. Sulka. Ei pelottavaa, mutta ei pelottavaa, mutta täällähän voisi peräti yöpyä. Aika viileä tää tuli verrattuna tuohon ulkoilmaan. Hyi hitto, mikä hämähäkki. Monta hämähäkki. Mä en kestä hämähäkkejä. Mutta siis vanha täällä. Niin. Olis kiva tietää, että onko Suomi vai ryssien tekijä. Varmaan ryssi. Enemmän nyt uffeja kiinnostaa kyllä se peura. Ai jaa. Mulla koska ei käynyt mieleskään, mutta joo, siis se mikä loikki meidän eestä ja sitten sen jälkeen... Niin kuin sä sanoit, että menikö kenguru. Joo, se oli peura. Juu, täällä on yksi. Se oli, niin kuin pieni peura, se oli, kun mä olin sille, että onpa iso ketus. Ja sitten se loikki kuin kenguru. Niin. Ja onhan siinäkin tossa ilta-auringossa, niin varmaan oranssin niin kuin näköistä kyllä. Juu. Oi voi. Ai se ja näin. Nyt se on varmaan meidän teltaa. Ai se näin, no täytyypähän sanoa, että aikamoinen ylläripylläri. Tullaan takas leiripaikalle. Tuolla taustalla näkyy meidän leiripaikka. Niin oli niinku pakko jäädä tuohon. Ja sit tota niin, saaks vielä sen verran sanoa, mitä J.P. sanoi silloin, kun se oli kaadoaivassa. Et myös vastarannalla on tilaa. No, ei anneta se häiritä, vaan meillähän on tää pullien maistelu täällä. Ja nyt Tero ei edes tiedä, mitä pullia täällä on. Eihän. Ei. Niin tota, meillä on täällä tällaisia pullia, jotka laitetaan pannulle vähän lämpimään. Tero laittaa siteen silmille ja tota, maistatetaan sillä tommosen dipin kanssa tota pullia, joista osa on vegaanisia, eli kasvispullia, osa on perinteisiä täyttä lihapullia. Itse asiassa nyt mä oon niin sekasin itekin näistä, että mä en tiedä mikä on mikä pulla on kyseessä. Täytyy muuten itekin muistaa, että tietää. Otaanko samanlaisen kuin minä? En tiedä, mutta ihan... Seuraavaksi tämmönen pulla tullut. Tässä oli potkua. Tässä oli ehkä parempi niin kuin toi... Suututumaan. Seuraava tullo. No nyt mä maistan punajuuri. Onks tää nyt fallarosetta? Ei oo. Tässä on kyllä jotain punajuuri. Ei oo. Onhan. Ei oo. Joo. Eli placebo. Joo. Sä olit halunnut maistaa se fallaron, just kun sä tiesit, että sitä on. Eka on tällä hetkellä paras. Tässä ei oo purututumaa. Tää on ihan löydä. Arvaa, mikä tässä oli yllättävää. Saat riisua siten silmiltäsi. Monta näitä oli? 5. No voittaja on 1. Ja se on buffalo maustettu poppis. Ai buffalo maustettu poppis. No onneksi et kertonut. Eli kanapulla. Mut tiedätkö, mikä oli yllättävää? Se sun toinen second favorite. Eli tää. Niin. Tiedätkö mikä tää on? No fallero. Ei oo. No. Tää on muu kasvispyörykkä. Ei vittu satana. On tosi hyvä makunen. Täysin kasvispulla. Ei voi olla. Ei niin. Tää on oikeesti tosi hyvä. Oh my god, tuleeks meistä kasvissyöjä? Ei, no, ei tule. Tää on oikeesti tosi hyvä. Niin no. Ja tovin päästä, miltä nämä lautaset näyttääkö. Täältä on hävinnyt ne muu pullot sekä pallerot ja no kanapoppiksi on vielä 2.
Mutta noi polvarin lihapyörykät, noi, niin ne ei oo kelvannu kenellekään. Tai, no, Uffelle ne kyllä varmaan kelpaa. Kahvi numero kakkoset on menossa tässä. Tai siis pannullinen numero kaksi. Pannu numero kaksi. Ihan vaan. Tää on niin parasta aamuisin tää luonnossa. 2 tuntia sillä. Niin. Ihan vaan juotu kahvia ja ihmetelty. Fiilistelty ja katsottu noitten lintujen touhu. Tosi hieno. Oh. Eikä tosta naapurin veneestäkään hirveästi harmia ole ollut, kun ei sieltä ole kuulunut mitään. Uffe tajus, että meillähän oli naapurit. Vähän provosoi. Tää yksi fallero vaan. Otatko sä tommosen fallero? Ei se ota falleroa. Ei ota. Se, otat se lihapulla? Otan. Leiri alkais ole kohta kasassa taas. Vielä vähän kippoja ja kuppoja kasaa. Ja... sitten se onkin paluu arkeen. Joo. Tänne palataan kyllä. Tänne palataan. Tää on kiva saari. Täällä on oma peurakin. Ne Uffelle kuulemma pullakattaus seuraavaksikin vai? Joo. Joo, mutta ei kuulemma kasvispullia, kiitos. Seuraavaksi arvostellaan lihapullia. Joo, arvostellaan pelkkiä lihapullia. Vai niin. Nonni, leiri purettu ja kaikki kamat pakattu ja nyt se on sitten kotimatkan aika. Ei jäänyt. On muuten kirkasta vettä täällä. Tää tuli ihan täytenä yllätyksenä, että tää on näin kirkasta. Voi vitsi, näkee ihan moneen metriin. Niin on. Se on merellä kyllä todella epätyypillistä. Niin on. Hei, Stora Träsko. Joo, tullaan vielä takaisin. Kyllä tullaan. Mutta tästä me nyt körötellään jokunen minuutti, puoli tuntia tonne rampille. Vedetään vene ylös ja tää video alkaisi olemaan nyt tässä paketissa. Hei hei!